Mamma Sherry täsmänti, lasiani soiva on. Näytä sinulle taivaan, taivaan, sinulle taivaan, sellaisena kuin se on. Terve Kultti, oot jo pahassa paikassa. Hei, kerro mulle, miten vitussa siis tämän, mikä tämä nyt on tämä reikäterä, mikä tää on tää, minkä minä ostin? Niin, siis miten helvetti, kun se rupeaa puuhun sahaamaan, niin sehän niinku, eihän se rupea vetämään siihen, vaan se pyörii satanasin. No on siinä satsissa, mutta Ramihan se laittoi paikalle, enkä minä edes tajunnut koko asiasta mitään, mutta joo, elikkä selvä peli. Elikkä, miten se nyt tulloo? Mie en. Apua. Voi vittu. En mie osaa tätä. En mie tiedä millä tää tänne tuleekin. Otahan kun en minä tiedä, tässä on tämmönen mutteri, mutta otahan nyt lähti mutteri irti. Mihinkä? Tiedätkö tämän? Voi että. Niin vaikka se vähän heilutus. Onneksi otin videoni. Saat hetki sitten nähdä. Jotenkin tää ei niinku. Tää ei tule täältä niinku. Niin tuo näyttäis, mutta en saa sitä lotsahtumaan tuota. On kyllä monimutkaisia vehkeitä. Mites sulla meni siellä? Niin. Niin, en kyllä saa tätä. Kyllä minä näen se, että siinä on tietty kohta, mutta minä en saa sitä loksahtamasi. Ei. Mitä? No eihän se voi tuosta soppi tuo. En tiedä kyllä mitenkä tämä tulla. Ei se nyt perkele voi tuo mutteriosa kyllä tuosta reiästä sopii niinku ei mitenkään. Ei mut siis tai tuo, mikä tuo on tuo kierreosa. Ei helvetti. Osaapa olla vittumainen. Vituis meni tämä vitustus. No siis kyllä minä nyt tajusin mitä tää pitää, mutta tää ei vaan mene tämä, niinku tää osa tähän reikäsahaan. Ja nyt kerkesin tuon yhden reiän jo tehdä, niin se pitäisi tällä samankokoisella tehdä. Pitääkö minun vaan jotenkin yrittää se niinku, tuon toisen reiän minä saan vaan painamalla jotenkin vasta, että nyt soitan saatana sulle, kun eihän tässä ole mitään järkeä. Niin. Ja ei se kato, me otin nyt uuden täältä tämmösen isomman tämän teräjutun. Ei se mene tästäkään. Kyllä tässä nyt täytyy joku vika olla. Eihän se voinut, kun minä otin uuden just. Ei se ole ollut mulla käydessäkään.
Ei. No sepä juuri. Sitä minä tässä soitin. Kyllä. Voimalla. Tässä täytyy kyllä tässä olla joku vika tässä. Voi vittu, kun ei tullut kuittia otettu. Ei tämä mene tämä. Ei se sovi tuo kierreosa, mihin se mutteri tulisi, niin se ei sovi tuosta menemään tuosta terästä. No. Eipähän siinä. Voi vittu. Saatana. Tää ärsyttää tämmönen. Mene vituiksi kaikki. No siis tässä pitäisi varmaan saada, tää on tässä reikä sahan sisällä tää poranterä ja sitten pitäisi mutteri saada, mutta tämä ei tule täältä läpi. En tiedä miksi ei. Ei se mene läpi sit. Ei sitä saa sitten niinku kiinni millään. Kyllä se tälleen päin on, mutta Ei se mene, ei, uskottavaa se on. Oi vittu saatana. Paskaustus. Kävisköhän se aitassa oleva? Oliko siellä joku tämmönen? Kävikö se adapteri tähän? Niin, ainakin mitä minä silloin katsoin. Vittu, mikä vittu? Saatana. No mikä tämä nyt on? Ei tää kovin iso. Olisiko reilu 2 senttiä tai 2 senttiä? Mutta onhan tää nyt perkele, jos minä ostan tämmösiä, tää ei niinku toimi. Niin. Pitäisi se tuo varmaan tuo mutteri saada tuohon, kyllä siinä varmaan joku semmonen idea. Onko mitään idea, että miksi tässä on 6 koloa avain tässä satsissa? Kun tää on mikäs vittu tässä nyt on? Ei edes minkäännäköisiä käyttöohjeita, kun se Ramikin sanoi, että käyttöohjeet tuli roskiin, mutta ei tässä tullut mitään käyttöohjeita. No niin siinä oli. Ilman, kun siinä oli tuo 6 koloa. Eli kyllä silti oikein, niin se tulluuko se tälle? Eli poranterää työnnetään tuolta. No ei se nyt tälleenkään voi tulla. En tiedä. Tää siis näyttää siltä, että tämän pitäisi mennä silleen, tiedätkö, niin kuin siis sanoit, että se jotenkin loksahtaa, mutta tää ei kyllä mene. Se ei ole täysin pyöreä tuo, mikä pitäisi tulla ulos, vaan se on semmonen vähän soikio, mutta se ei kyllä tule tulla. Se on ihan päivänselvä asia, se ei tule siitä. Joten laitan tämän poranterän kiinni tähän. Ei kyllä mie kokkeli. Tää luultavasti tulee olla ihan katastrofi. No niin, tää saatana. Oi vittu perkeleen vittu. Eihän tähän heiluu tää reikäsaha tässä niinku ihan kuin peressä. Niin. Joo. Kyllä se varmaan on viallinen. Ei tässä mitään muuta selitystä ole, koska tämä ei sovi menemään tästä. Ei kyllä. No tää on kyllä ihan yhtä kappaletta. Ei kyllä miten. Voi vittu. Ei sovi, ei. Ei niinku tää kierreosa sovi menemään tuosta. Ja kyllä tää nyt minun järkeen kävisi, että jos ei tätä mitenkään muuten saa varmaan niinku laitettua tuo. Paitsi että, katsotaanpas. Itse asiassa, onko se nyt kuitenkin, että kävisikö tää poranterää tuohon pienempään juttuun? Vai kysyitkö se multa, että onko niitä useampi kokoinen? Vastasinko minä, että ei, mutta täällä vähän olikin. oli sittenkin. Perkele, kun rupesi toimimaan. Nyt se ehkä löytykää. Voi että. En minäkin. Jostain se nyt vaan löytyy. No eihän kun minkäännäköisiä käyttöohjeita, niin tiedä, miksi tässä on joku 6 koloa avaa. Nyt me tiedän. Siinä on sen takia se 6 koloa avaa, että saa vaihdettua eri kokoisen poranterän tai sitten tuohon eri kokoisen istukkaaseen. Voi vittu ja hirveä homma oli sattu eka reikä. Näin helpolla olisi päässyt, jos olisi oottanut tuon vaan niinku. Aivan. Nyt mä porlaan. Eikä sinun huolestuttaa, kun me porlaan sisällä. Häh? Niin. Onkohan meillä reikä tuossa pöydässä?
Ei meillä ole. Mulla on tässä alla styroksipala. Styroksipala on alla. Niin, no niin, nyt se meni läpi. Ja eri kohdassa kuin. Ai et. Voi vittu. Hyvä se. No niin, se varmaan olisi pystynyt, jos olisi ollut fiksu, mutta kun en ollut, niin... Niin, olisi pitänyt. Ei se haittaa. Tää on ihan hyvä. Tuohon kuksaan tein sen käen, ne sormentöijät. Täällä reikäsahassa on tämä minun... Ei. Joo, no niin. Katoppa, kaikkea oppii. Nyt minä opin käyttämään tätäkin. Eikä seuraavan kerran minun ei tarvitse kysyä sulta. Tai siis tarvitse. Kyllä se aika lailla mennään kyllä sottaillessa tuota, että miten vitussa jos erikokouspalat, niin ne ei niinku käy yksin. Tää on aika kattava kyllä. Tässä on 19 ja 127. Aika iso on tuo isoin. Niin. Joku tämmönen ihme lätkä tässä vielä on, mitä en tiedä tämän käyttötarkoitusta, mutta sinä varmaan tiedät sit kun näet. Joo. Pitäisiköhän minun ruveta hiomaan. Oli vähän semmonen huono olo tuossa aiemmin vaan Kyllä se nyt sitten Panadoli niin meni. Vähän semmonen kuumene olo oli. No siis sain, mutta minä kyllä valvoin aika pitkään. Minä liimasin sen siihen styroksiin sen kankkaan ja sitten vielä maalasin sen. Niin. Joo, okei.